Morjesta. Se on vähän viilempi päivä tänään. Ei joku semmoista 25 astetta lämmintä, niin nyt voi tehdä muutakin kuin maata vaan riippumatossa ja istua järvessä. Tuosta tommoista Kivikylän ryynimakkaraa. Palvarin ryynimakkara. Eikö nämä Kivikylän tuotet aika laadukkaita on, niin tämmösen valkkasin siitä, kun teki mieli ryynimakkaraa pitkästä aikaa. Tässä on vaan rasvaa vain 12%. En tiedä, onkohan se kovin hyvä juttu tolle ryynimakkaran kannalta. Ton näköisiä mustaa murkinaa. Joo. Eikös nää ohraa oo? Ohraryyni joo. Kyllä se vaan tuo rasvan määrä tuossa ei ehkä ole hyvä. 12%. Se on ehkä liian vähän. Tuossa sinappia. No niin, nyt on paljon parempi. No ainoa oikea sinappi. Turun sinappi ja väkevä, niin kuin tulinen. On kyllä hyvää. Ei voi valittaa. Tulipa sinappi ei kovin hyvä ollut, mutta tässä heitä puolukkahillon kanssa pitäisi syödäkin näitä. Joo. Toinen olisi ollut se poutun valmistama tuote sama, mutta en tiedä. Jos kerran syö tämmösiä, niin täytyy riittää valkata semmonen vähän laadukkaampi tuote, niin näitä niin usein tulee syötä näitä ryynimakkaroita takana. Ne on kyllä erinomaisen hyvä. Joo, se pari viikkoa oli semmoista, että olen tehnyt videoita. Eikö minkälaista fiilistä ollut siihen hommaan ja nyt. Ja oli niin kuumakin, että ei oikein mitään järkevää. Järkevää sanoa koko kahden viikon aikana aikaa. Homma meni vaan silleen, että riippumatossa vakailin ja järvessä istuin tunti toisen perään, niin ei se oikein sitten huvittanut enää ruveta hikoilemaan ja tekemään videoita. Mutta en mä tiedä, nyt tähän rupee tottumaan jo tähän helteeseen aika hyvin. Ei tämmönen 25, niin tämä tuntuu ihan hyvälle. Sitten kun tähän kerkii just tottua tosi hyvin, niin sittenhän ne loppuu. Ja sitten pitää siihen kylmään totuilla niin tallahassa ja sanoa, että näinhän se menee täällä Suomessa. Kyllä. Kivikylän ryynimakkaralle 4/5. Hyvä on silloin, kun toisinaan syö vaan tota. Eipä mulla muuta. Morjens!